Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Minun lienee turha esitellä teille itseäni, sillä kaikkihan te jo minut tunnettekin. Tänä iltana teillä on ainutlaatuinen tilaisuus tutustua sielunne niihin piirteisiin, jotka eivät esiinny arkipäiväisessä rutiinissanne. Saatte ainutkertaisen mahdollisuuden kurkistaa sielun elämänne salattujen ovien taa. Taata rakkaimpianne, jotka ovat siirtyneet rajan taa. Täältä emme siirry kuitenkaan ikuisuuteen, vaan minä tuon heidät tänne teidän keskelle. Minä paljastan teille kuolemattomuuden ikuisen salaisuuden. Keskittykäämme. Rauha. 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 Tässä, mestari. Niin se olen minä, Rauha Rintala, Joensuusta. Sinä tulet kaukaa. Sinun hakee kaukainen läheisesi herkkää yhteyttä. Se voi olla Saara. Hän on menneestä ajasta kuollut. Kyllä, kyllä. Se voi olla Saara. Tunnetko ihosi kutevan? Kyllä. Tunnetko hiusjuurtesi kutevan? Tunnetko kaikilla aisteillasi? Tunnetko joka solullasi, että saat viestejä, sysäyksiä? Että tunnetko sydämelläsi? Kyllä. No niin. Tunnetko jokaisella elävän ruumiisi elimellä, että saat viestejä, herkkiä viestejä, sysäyksiä? Että nämä ikään kuin kutiat. Hyvä. Valmistaudu ottamaan vastaan viesti toiselta tasolta. Viesti. Sykäyksiä. Hyvä. Hyvä. Jatka. Keskity. Saan viestejä. En Saaralta. Saan Mikolta. Mikko Rovaniemellä. Valo. Täällä on joku, joka haluaa viestiä. Mitä sinulle kerrotaan? Hänen on hyvä olla. Äidin on hyvä olla. Hän odottaa minua, mutta minulla ei ole kiirettä. Pehmeistä havuista hän minulle iltavuodetta laittaa. Olkaa ihmiset rauhassa, äiti kertoo. Ruusuisen aidan takana tanssivat puhtanuskoiset, islamilaiset, konfutselaiset. Äidin on hyvä olla. Äidin on hyvä olla. Kiitoksia, herra Medio. Hetkinen, hetkinen. Yritämme vielä uusinta viestiyhteyttä. Tätä siis. Veli, videota. Tämä on uusinta yhteyksissä vainajien kanssa. Yeah.
Onneksi on hyvä ilma ajella. Sitä ollaan höpötys tuulella, vai? Eikö muuta? Mitä muuta? Eikö muuta sanottavaa? Aja sitä vaan. Puhelimella kello 20.45. Kiitos. Noita, hei! Kuule, sinä olet menossa tuomiolle, etkä mihinkään kepun puoluekokoukseen. Tönikää vähän. No ei niin paljon, sen verran, että kehotatte nyt kuitenkin. Jaha, sitten. Hyvä, pysykää siinä. Ratsumiehet, ryhtiä, enemmän ryhtiä. Ei ole sepän sukua kulukuvaissa. Ei arvosta enää, kun ajat sen verran muuttuneet. Te olette kartanon herroja. Suuria miehiä, vakaita, viisaita. Kävelette näin. Jaha, missä on piirun kuuluisa isäntä? Onko siellä parran takana poikapiiru? Missä se on itse tämä kuuluisa näyttelijä, isäpiiru? Rantakievarissa. Rantakievarissa. Oi, hyvä, hyvä.